rahoja. Mikä fiilis? Willen pikavippikierre alkoi nyt, vittu. Kattokaa nyt, saatana. Sitä on varoitettu, vittu. Viivus pyörii vaan siellä, saatana. Rahat tilille. Siellä se Ville tahkoo rahaa, kattokaa. Huntti tulos. Mikäs on jännä salas? Kuvataan part 2, vittu, kun sä maksat sit näitä rahoja. Mä maksan. Ei näin. Tämä dokumentti kertoo nuorten vittu pikavippikierteestä. Osa 1. Onko toi oikein tää homma? Ei se. Mitä? Täällä lakimiehemme Juha antaa hyviä neuvoja vanhana pikavippi-ihmisenä. Ota kaikki mitä saat vaan. Ei niitä tarvitse maksaa. Aina saa maksuaika. Ja eka vippi on ilmanen. Vivus.fi. Sitä voi siirtää loputtomia eteenpäin sitä maksupäivää. Kyllä Sossu maksaa ainakin sitten aikanaan. Niin nätäkään. Tuossa vittu kumma. Tää on myös mitä kelaa tää opetusvideo ja Sossu. Sampo oli joku varoitusvideo. Niin älkääkö vittu näin. No niin, koot nähdään.